Niin mitä noi eksonukleaasit on? Loppu! Fuksit hei! Teikkarilappu alkaa ihan kohta! Siis mitä ihme? Eikö se ole vasta toukokuussa? Typerä fuksi. Teikkarilappuhan kestää yli 3 viikkoa. Moro. Morjes. NRI vai? Joo, Sve. Mitäs menee? Ihan jees. Et muuten ikinä arvoin myös untaneet viimeään. Oli vappu. Oltiin kääliä sit siellä. Meillä oli aivan käsittämätöntä. Niinku viime vuonnakin. Mä näin kaan sunta vapustaa just. Oikeesikko? Joo joo! Vappu. Beerbongia! Hei, täällä mitä beerbongi on. Mä harjoittelen piirimestaruusturnaukseen. Mä oon Joni kuultu, ei jaksa enää. Anteeksi, tätä tää on minun. Auki! Pelaaks noin kyykkää? Taitaa pelata. Tää pelataankin vaan mölkkyä. Auki! Auki! Vappu. Oispa vappu. Oispa vappu. Pidä hauska vappu. Varmasti. Vappu! Ei taas, voi hevoo.